Tervetuloa ajeluvideon pariin. Ajelemme tässä Tampereella ilman päämäärää. Tai ehkä ei näinkään, mutta päämäärä ei tule selville tässä videossa, mutta ajetaan kuitenkin. Eli lähdemme tästä kohden keskustaan. Siinä on toi poistoputki, rantatunneli, että olemme suurin piirtein rantatunnelin itäpäässä. Ja ajetaanpa tuosta sitten tuonne keskustan suuntaan. Rantatunneli mä oon niin monta kertaa jo kuvannut, ei siinä ole mitään enää kuvaamista. Tai toki voisi olla kuvaamista, mutta ehkä se on nähty, mikä on nähty. Tässä on tää, mikä tää nyt oli Sepänkadun silta vai mikä oli ollut. Niin nyt on saatu kuntoon. Ja tuollahan on tullut tommonen kauhea silta tonne. No kumpihan se näistä nyt oli, kun oli remontissa. Toi nyt näyttää aika uudelta. Tuon Teknopoliksen vieressä ja siellä joku meneekin sillalla. Kyllä se varmaan on toi, mitä rakennettiin silloin viimeksi. Ainahan on remontissa. Joo, Sepänmäen silta. Olisiko se tämä? Et se on nyt sitten valmis. Nähtävästi autotkin siellä menee. Uutta on tehty, joo. Oikealla on Tampereen asema. Tampereen päärautatieasema. Voidaanko me sanoa näin? Kyllä me voimme sanoa Tampereen päärautatieasema, koska Tesomalla on myöskin asema. Eli vielä pari vuotta sitten oli vain Tampereen asema, mutta nyt on Tampereen päärautatieasema. Nämä on näitä mun juttuja, ei näistä kannata sen kummemmin välittää, mutta se on totta, että Tampereella on nyt 2 matkustajaliikkeen rautatieasemat. Tosi onhan tuossa toi vielä tavaraliikenteelle erillinen asema, mutta Viinikka, mutta ei nyt siihen lähdetä lisäksi paneutua, mutta matkustajaliikenteelle on 2. Ja täällä on työtä, kun vihreä valo meille palaa. Siinä on Tampere Areena, jääkiekon mekka. Tulli. Business Park. Ja täältä päädään Tampere-talolle ja yliopistolle. Joo. Tosta toki olisi mennyt tonne vasemmalle, olisi päässyt paljon suorempaan, mutta en tiedä miksi nämä on merkitty näin. No joo, tietysti pääsehän tosta tonne parkkialueelle. Mutta tässä täytyy miettiä, että minnekähän sitten tästä sitten ajelisi. Tääkin oli vähän sen näköinen, että tuleeko se eteen vai ei. Tarkkana saa olla. Mutta mennäänpä tosta suoraan. Ei lähdetäkään kääntyä, eli järven sivun suuntaan. Tässä vähän hölmösti mun mielestä. Tässä kun laittaa vilkun, niin se jää joskus päälle. Meidän kokemusta on. Mutta kokeillaan nyt, jos me saatais, ettei se jää päälle. Noin. Vastaantulijat ei voi tietää, että se on vahingossa jäänyt päälle. Eli mennään tästä suoraan järven sivuun. Tuollakin on kauheat liikennejärjestelyt tuossa vasemmalle. Tuossa on toi turvavakuutus, että en voi kyllä suositella. Niin kauan turvassa, kun maksat laskuja, mutta sitten kun tarvit korvauksia, niin turva loppuukin siihen, että en kyllä suosittele. Kyllä IFI on mun mielestä parempi. Mutta nämä on näitä
Se riippuu aina mitä kokemuksia on eri vakuutusyhtiöistä. Tapiolaa mä en ottais kepin kanssakaan, kun ne spammaa kaikkea tyhjänpäiväistä koko ajan. Mut sekin on taas makuasia, joku tykkää kun saa postia. Oli se sitten tuolta Tapiolasta tai jostain muualta. Eli tuosta on alikulku, siitä ilmeisesti pääsee Viinikan puolelle. Sale tuossa vasemmalla. Siihenkin ei niin sanotusti törmää, jos ei tosta nyt satu ajelemaan. Mennään sitten talakaan. Tosta olisi päässyt yläkautta, kun mennään täältä. Tässä varmaan taisi olla kans alikulku tonne Viinikan puolelle. Noikki on semmosia kävelyhommia, jos haluaisi tietää mihin kohtaan menee. Mutta en tiedä, onko siellä nyt isoakaan merkitystä. Tässäkin on sen näköisiä rakennuksia, ihan kun tässä olisi ollut rautatieasema joskus. Ja voi olla, että siinä järven sivun asema on ollutkin, mutta en tosin tiedä. Tai sit se oli vielä tonnempana. Kaksi 7 menee Nyssä tähän järven sivuun. Kyllähän tässä Tampereen keskustassa, kun miettii, niin on aika tämmöistä vehmaista asuinaluetta. Eli puutaloa ja metsää ja puistoa ja kaiken näköistä. Voi olla hyvinkin rauhallinen paikka tämä. Vanhaa talokantaa ja vähän täällä sivussa. Tai sivussa ja sivussa, miten se ottaa. Me kun tuosta menemme, niin me olemme Kalevan Prisman lähistöllä. Tässä mä olen joskus junia kuvannut. Tää on aika hyvä paikka siihen. Pieni mutka ja näin kesällä tietysti tuossa on hieman noita lehtiä, mutta. Noin. Tuosta voisi tietysti mennä vasemmallekin, mutta menen oikein. Suoraan ei viitti mennä. Me voitaisiin tästä ajaa mutta alas tonne, meneeköhän se tuonne toiselta puolelle. Joo, siinähän voisi olla idean tynkää. Ajaa tää järven sivu lähempänä järveen, Nekalan suuntaan. Ei se tässä hetkessä huonolta idealta kuulosta. Tästähän ei tule juuri koskaan kyllä ajettua. Että
Tää on semmoista reittiä kanssa. Mutta tästä menee 4 bussi Hiedan rantaan. Oho, nyt tuli minulle yllätyksenä tämä. Eli tähän järven sivun alapuolelle pääsee, tai järven sivua tai jonkun järvi on tuossa vasemmalla puoleen. Nämä on ikäviä näet tässä, kun näet täristää kameraa. Mutta 40 rajoitus mulla oli vauhti kyllä ihan sopiva. Nämä pitäisi olla älyvehkeitä, että ne huomaisi mikä vauhti on. Että jos vauhti on kovempi, ne automaattisesti hyppäisi tiestä esiin. Ehkä me menemme vielä siihenkin tässä yhteiskunnassa. Joo, ehkä tästä tää järven sivu ohittuu maittavammin tätä kautta. Mutta tuossa oikealla oli se junarata ja sieltä tuli ne alikulut, että nehän tulee siis tänne. Meneeköhän tää? Ei tässä ole suojatietäkään. Ei se silloin mene. Vatonpesun paikka on tossa vasemmalla. Nättiä puistoahan tässä on, että kyllä tässä niinku näitä ajanviettopaikkoja riittää. Tässä on kyllä hyvä tie ja hyvä näkyvyys ja muuten ihan kivat maisemat. Tuosta voisi vähän puita karsia, niin järvi näkyisi kyllä paremmin. Tässä oli jossain täällä päässä, kun mennään eteenpäin, niin siinä oli tuo järvi, niin siihen laskettiin aikoinaan Tampereen kaupungin jätteet kaikki, että siitä autot noin kuormat laski suoraan tuonne järveen aikoinaan. Että on se ollut aikamoista menoa entisaikaa kyllä. Että kyllä tässä nykyajan tässä ituhippelyssä jotain järkeä on, että kun miettii toita, että järvi tosta täytettiin vaan saasteilla. En mä tiedä, onko siinä nykyisinkään mitään kalaa tuossa järvessä. Kai siinä jotain on, mutta esimerkiksi mattopesu näkyy hyvin sujuvan tuolla, että ei se nyt pohjaan asti ole saastunut ainakaan. Tai mä tiedä, voihan joku pestä mattonsa saastuneessakin järvessä, mutta no joo, en osaa sanoa. Vaikeita asioita nämä on. Olisiko mun tosta pitänyt mennä? Tossa ei lukenut mitään. Katsotaan, päästäisikö me tässä nyt ympäri. Tää ei mikään kääntymisen ihme ole tämä, vaikka on pieni auto. Kato, kääntyy. Ei kun tässä on päättyvä tie. Mä vaan tosta katoin, että sieltä pääsee. No pääseehän sieltä, mutta se on päättyvä tie. Eipä mennäpä takaisin. Kuten mä sanoin, joo, ei ole tässä paljon tullut ajeltua, niin oliko se vasta tämän jälkeen vasemmalla? Vai oliko se, ettei täältä enää pääse? Kyllähän se voisi olettaa, että siinä olisi Nekala lukenut, jos et pääsisi. Mun mielestä tästä jostain meni sinne tie ja oliko se toi suljettu tie? Joo, ei täältä enää pääse. Eli menemme tänne sitten. Joo, se tie oli pistetty poikki. Aika moista. Mites tää on nukahtanut tää? Mene vaan rohkeasti, kato, ei siinä mitään paniikkitilannetta on päällä. Joo, tästä on tullut tämmönen pieni mutka tuohon. Tässä on tää iso risteys, mikä monelle on semmonen
epämiellyttävä paikka ajaa. Ja kyllä tämä tietysti omalla tavallaan, kun on kasveja paljon vihertää, niin noin merkkien näkeminen on siinä omat murheensa tietysti. Ja kuten huomasit, että edessä oli auto, niin se vähän joutui miettimään, että mistä se nyt ajaa. Mutta tuolla on muuten bensa-asemalla on pelkkiä pisteitä. Onkohan se joku vanha tepoili tossa? On. Mä olisin periaatteessa tosta voinut mennä Viinikkaan, mutta katsotaan nyt miten tää auto tästä suoriutuu. Joo, mennäänkin Viinikkaan tästä. Ei mennäkään tuonne. Tepoili, se oli green. Vihreä tepoili, joo. Eli olemme Nekalassa. Rukoushuone. Vai onko tää nyt vielä Viinikka? Mä en oikein tiedä missä menee raja ja onko sillä mitään merkitystä, mutta siellä oli muuten tämmönen vanhanmallinen talo, aika hauska. Vähän niinku Muumilaaksosta, mutta se oli tämmönen rivitalo kaksikerroksinen. Huomas vaan, että pientä maalia olisi kaivannut, mutta en nyt lähde maalaamaan. Et olkoon nyt tän kerran. Vai mitä mieltä olette, että ei aina voi mennä joka paikkaan sutimaan. Onpa taas viisaita juttuja, mutta taso ei tule nousemaan. Sen mä nyt lupaan tässä kohtaa. Tässä on joskus käyty, tuossa vasemmalla oli semmoinen lounaspaikka, sekin on näköjään tyhjänä. Että siinä oli jossain kohti ihan hyvä lounassysteemit, mutta sitten se taso rupesi laskemaan ja tyhjä on paikka. Hyvä paikkahan se tuossa sinänsä on tuossa vasemmalla. Ja sitten tuossa oikealla oli semmoinen pihvipaikka myöskin, mutta onko sitä enää? On siinä lounasherkku, pihvikeisari, on se siinä vielä näköjään. Toikin oli vähän semmoinen paikka, toi pihvikeisari, kun mä kävin syömässä ja sit mä sanoin, että ranskalaisia peruna. Mä sanoin, että täällä laita suolaa ranskalaisia, että mä haluan ilman suolaa sen. No mitä tapahtui? Tämä pihvikeisari pisti siihen aromin maustetta, missä oli suolaa ihan helvetistä. Eli mä en oo sen jälkeen käynyt siinä. Tuossa on supermarketti oikealla, missä oli se pullakahvitarjous päivittäin. Halvalla. Oliko se euro vai euro 50? Siitäkin. Mähän kävin silloin yksi päivä, niin jossain vanha video voi olla, mutta eipä näitä muista. Kaikkihan nämä muuttuu. Mutta toi jäi mieleen tuossa pihvipaikassa, pihvikeisarilla, että pyysin ranskalaista ilman suolaa, niin se laittoi haromi suolaa, missä oli suolaa ihan helvetistä. Ei se vaan niinku tajunnut, että sekin on suolaa, se aromisuola. Et kyllä tämmöiset pikkujutut jotain kertoo aina paikan tasosta, että jos ei se suomen kieli oikein taitu, niin se ei silloin taitu. Joo, tästä menemme suoraan ylitse. Eli Koiviston kylään tulemme. Mehän voitais käytännössä käydä sinne Koiviston kylän Prismalla, niin olen kehunut sen grillikylkeä, että siellä on murjeita. Murjeita grillikylkeä. Mutta nämä palveluthan tässä on tietysti aika rajalliset tässä Koiviston kylässä. Tässä on tää pizzapaikka tässä vasemmalla, missä oli se jättipizza myytävänä. En ole koskaan sitä
ottanut, kun en mä tiedä, jos mä ottaisin, että kuka sen söi, sen minä ainakaan. Voitaisiin oikeastaan mennä tuohon Koiviston kyllä R-kioskille, että toi Prismahan menee tosta, jos menis tuonne vasemmalle, mutta en mä nyt ehkä sinne lähde kuitenkaan. Kun ei mulla mitään varsinaista asiaa siellä ole. Eli mä voisin sitten miettiä, jos mä tämän videon katkaisen tuohon Koiviston kylän RL tai sitten tuon Huutokauppakeisarin pihan. Tai no eihän se Huutokauppakeisari ole, vaan tämmönen huutokauppapaikka. Siihen voisi tulla. Tänään tulee joku näitä ajeluvideoita niin pitkästä aikaa. Näitä on paljon toivottu, mutta kun aikataulujuttuja. Onko Koiviston kylä R-kioski lopettanut? Kyllä, on pistänyt pillin pussiin. Mistäs Pate saa nyt kaljaa? Mut kiitos kaikille.